Siinä on vähän vahvan palakkaa. Ostot kalia ja makkaroni, eiköhän sillä pärjää. Ja voi tehdä varmaan lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sillä rahalla ja makkaralla. Niin. Ei muuta kuin morjen. Moi meidän likakaivollisia. Mä olen tyytyväinen tähän. Ole hyvä, tässä on rahaa. Morjes! Hyi vittu! Mitä helvettiä? Hello guys, we now have enough money for the big carburetors, but sadly we are missing the oil filter. So, let's go ahead and buy a new oil filter. 58, 59, päivä, no mitä sinulle? This one right here, 59 bucks. Maybe we should get some oil too. Miten kyllä noihin viinaksiin ennen koske, kun... Minulla rupeaa silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Hopefully it will still run as good as before. Okay, so we're gonna get the carburetors next time. See you guys.